Vuoden 2021 toukokuussa mulla on oltu 14 vuotta yhdessä. Me tavattiin 2007, jolloin mä olin 16-vuotias ja Tommi 17-vuotias. Elikkä me oltiin ihan teinejä vielä. Me muutettiin yhteen, kun mä täytin 18 vuotta ja Tommi oli silloin 19-vuotias. Ja muutama vuosi tästä myöhemmin me ostettiin sitten meidän ensimmäinen oma asunto. 2013 me mentiin naimisiin ja eka lapsi meille syntyi 2015. Toinen lapsi me saatiin 2017. Ja 2019 me perustettiin yhteinen yritys. Eli tämmönen kaari meidän suhteessa on ollut. Tervetuloa meidän uudelle videolle. Tommi on tänään mukana. Ja tänään me kerrotaan, että minkälainen meidän suhde on ollut teininä versus nytten. Eli nyt kun me ollaan 30 versus silloin kun me ollaan oltu 16-17-vuotiaita. Eli meidän elämäntilanne on ollut aivan erilainen. Ja meillä on täällä vähän muistiinpanoja ja me pikkasen jaotellaan tätä videoa. Eli tässä tulee 4 erilaista osioa ja mä laitan tuonne videon alle sellaiset aikaleimat. Eli te voitte hyppää suoraan sellaiseen osioon, mikä teitä kiinnostaa. Tai sitten katsotte tämän koko videon. Jos me puhutaan meidän ensimmäisestä vuodesta yhdessä, niin me tavattiin tavallaan IRC-galleriassa. Eli me ruvettiin juttelemaan IRC-galleriasta ja sitten me ruvettiin juttelemaan sen jälkeen mesessä. Me kerättiin tavallaan pari kertaa ennen kuin mä lähdin vähäksi aikaa töihin Saksaan. Me vähän niin kuin sovittiin, että me virallisesti ruvetaan olemaan yhdessä sitten, kun mä tuun takaisin. Ja siitä päivästä on nyt muodostunut sitten se päivä, milloin me ruvettiin seurustelemaan, mikä on meidän hääpäivä. Joo, kyllä. Koska me ei jakseta muistaa miljoonaaripäivää, niin me sovittiin, että kaikki meidän tärkeät päivät on silloin 30.5. Sellaista nyt on ollut aika tarkka. Jep. Et nyt kun on lapsia, niin on ihan tarpeeksi muistettavaa kaikissa syntymäpäivissä ja muissa, niin mä oon tosi tyytyväinen, että meidän hääpäivä ja niin kuin seurustelupäivä alkaminen on samana päivänä. Tai niin kuin vuosipäivä. Sitten me oltiin se kesä aika pitkälti yhdessä. Tosi paljon tehtiin kaikkea yhdessä. Mutta mä en muista sit syksystä paljon mitään. Jotenkin se on vaan mennyt eteenpäin. Ja sitten me oltiin se meidän ensimmäinen kesä, kun me tavattiin periaatteessa niin keväällä, niin se ensimmäinen kesä me oltiin tosi paljon yhdessä. Niin oltiin. Ja sitten vähän niin kuin alkoi se arki silloin syksyllä. Ja mä muistan, että mulla tuli silloin syksyllä ensimmäinen ajatus siitä, että vitsi mä haluaisin asua sunkaan yhdessä, että voisi olla enemmän yhdessä. Koko ajan. Koko ajan. Kyllä. Ja sitten se toteutui. Vähän myöhemmin. Niin, kyllä. Mutta ei sitten mennyt kuin vähän yli vuosi ja sitten me muutettiin heti yhteen, kun se oli mahdollista. Niin. Jos yksi asia on varmaa, niin muutos on varmaa. Me ei mitenkään voida olla samanlaisia nytten kuin teineinä. Ja se on ihan niinku, se on hyvä. Niin. Se on todella hyvä. Mun mielestä se on äärimmäisen hyvä, että ihmiset muuttuu. Ja se tekee kaikesta paljon mielenkiintoisempaa. Joo, ja kyllä mä ainakin itteni ahdistaisin, että mä edelleen samallaan. Niin, sä oot paljon parempi nyt. No, toivottavasti. Mäkin on paljon parempi nyt niin kuin ihmisenä. Sen lisäksi, että meidän luonteet on muuttunut, meidän tyylit on muuttunut jonkin verran. Mulla ehkä vähän enemmän kuin sulla. Mun mielestä meillä on aika vahva tyyli. Sulla on ihan musta tukka. Sä käytit kynsilakkaa, sulla on kaikki ketjuja ja kaikkea. Se on vähän heavy gotti-tyyli. Jep. Nyt sä oot vähän niin kuin semmoinen 30 versio siitä, koska kyllä. Sulla on niin kuin luonnollinen tukka. Mutta sulla on edelleen pitkä tukka niin kuin osittain. Ja sit sulla on bändipaitoja ja kaikkea. Joo, kieltäydy luopumasta. Niin, mutta mä niinku en välttämättä ehkä enää edusta sitä musiikkimakua, mitä mä kuuntelen esimerkiksi. Et musta tuntuu, että susta se välittyy, mutta mullakin oli silleen, että mä tavallaan heijastin mun tyylillä teininä sitä musamakua, mikä mulla oli. Mikä kyllä. Ei musta välity enää. Jep, se oli iso juttu silloin, tai tärkeä asia. Kyllä, ja nyt sille ei ole mitään merkitystä. Vau. Sä kyllä pukeudut silleen. No, mä pukeudun silleen, mitä mä tykkään. Mutta se ei enää ole sillä tavalla, että se pitäisi peilautua tai osoittaa jollain tapaa sitä. Ei ole mikään kannanotto tavallaan. Niin. Silloin kun me tavattiin, niin me asuttiin eri kaupungeissa. Maria asui Helsingissä ja mä asuin Järvenpäässä. Ja silloin oli vielä sillä tavalla, että mä asuin aika kaukana Järvenpäässä siellä. Että se oli suunnilleen 4,5 kilometriä Järvenpään juna-asemalta matkaa. Julkinen liikenne oli siellä aivan olematon, joten se oli aina kävelypuuhi ja se junamatka lisäksi meidän näkeminen. Ja se maksoi rahaa. Ja mä muistan, että mä tein teininä töitä, että mä voin tulla sun luo. Kyllä. Siis mä ulkoilutin koiria, mä palautin pulloja, mä jaoin lehtiä. Siis tein ihan niinku hommia, että mä pääsen näkemään sun. Ja sit se oli kuitenkin se ees taas ravaaminen, niin se oli kuitenkin, mitähän se olisi ollut, joku 10 euroa per suunta. Tai se ei per suunta, vaan 10 euroa per reissu joka kerta. Kyllä.
Kyllä, se oli iso raha meille silloin. Mm. Ja me kumminkin pyrittiin näkemään tosi usein. Ja että me pystyttäisiin maksimoimaan sitä meidän näkemistä, niin sä tanssit jopa vanhat mun kanssa. Niin, kyllä. Että silloin me nähtiin tosi paljon, että sun piti tulla treeneihin aina. Se oli ihanaa. Mä olin itse kerran vaan koulussa, mutta sitten mä jotenkin... Kai se oli ihan ok, että mä ujuttauduin sinne, niin jotenkin mä kuitenkin tulin... Tulit mulle niin, tanssit sinne, vanhat niin. Mukaan. Että tyyli teillä oli silleen, että siellä oli enemmän tyttöjä kuin poikia, niin se oli ihan ok. Että... Jep, se oli ihanaa. Ja sitten me nähtiin lomilla, me nähtiin tosi paljon, mutta lähinnä niin kuin viikonloppuisin. Mm. Ei välttämättä joka viikonloppu pystynyt nähdä. Kyllä. Et se on kyllä muuttunut. Et nythän me nähdään koko ajan. Me tehdään töitä yhdessä, me asutaan yhdessä, me lomaillaan yhdessä. Me ollaan paljon enemmän yhdessä nytte. Kolmekymppisenä kuin mitä me oltiin teineinä. Kyllä. Vapaa-ajalla me tehdään eri asioita nyt kuin mitä me tehtiin silloin. Silloin meidän vapaa-aikaan kuuluu ehkä enemmänkin semmoinen juhliminen ja kavereiden kanssa hengailu ja sekoilu ja yhdessä tekeminen. Nyt kun meillä on vapaa-aikaa, niin me pyritään aika usein priorisoimaan se siihen niin kuin meidän kahden väliseen aikaa. Jep. Koska on lapsia ja se vapaa-aika on harvinaisempaa, niin silloin me yleensä tehdään kahdestaan jotain. Me mennään syömään tai... No aika harvoin. Nyt ei ole menty leffaan pitkään aikaa. Jep. Me ei ole auki. Yhdessä vaiheessa käytiin leffassa aika usein silloin, kun saatiin lapsivapaata. Kyllä. Silloin ekoin vuosina niin kaikki oli paljon intohimoisempaa, räiskyvämpää. Joo. Hyvässä ja pahassa. Kyllä. Et nyt tietenkin vuosien aikana on tasottunut. Ja sitten mä uskon, että ikä tekee kans jonkin verran. Niin tekee. Se on niinku rauhallisempi. Et meidän temperamentit on aika samankaltaisia tavallaan. Mm. Mulla on ehkä vielä vähän sellainen niinku voimakkaampi, mutta ei sullakaan mikään semmoinen niinku lievimmästä päästä ole. Eli kummallakin on tosi vahva tahto ja ilmastiin sitä silloin teineen aika paljon enemmän. Mm-hmm. Mutta ihan yleisesti ottaen tuntuu, että kaikki oli silloin jotenkin ihan hirveän enemmän niin kuin tunteen päälle. Kyllä. Ikävä oli raastavaa, ainakin mulla. Mm. Ja sitten niin kuin se kohtaaminen oli aina semmoista niin kuin Ja sitten halusi olla niin kuin toisen iholla ihan koko ajan. Että kun tuntui silloin, että ei näe niin usein kuin haluaisi nähdä ja ajatteli koko ajan toista. Se oli semmoista, niin kuin, just semmoista teinirakkautta kyllä. Niin oli. Että se tavallaan... On kyllä niin kuin muotoutunut vähän erilaiseksi tässä vuosien aikana. Onneksi. Ja se on ihan hyvä, koska se on oikeasti tosi raskasta tuntea niin paljon koko ajan. Että se oli mulle ainakin tosi raskasta, sitten kun mä oon niin herkkä. Niin, kyllä. Niin, se oli välillä kyllä niin huhhuh. Kipuilut eri haaveiden kanssa. Eli tosiaan, kun ollaan oltu kohta 14 vuotta yhdessä, niin meillä luonnollisesti on ollut vähän eri haaveita, vähän eri elämäntilanteissa. Koska me ollaan kumminkin kaksi erillistä ihmistä, niin meillä on vähän erilaisia toiveita ollut. Kyllä. Esimerkiksi mä halusin lapsia aikaisemmin, mitä sä halusit. Ja mä oottelin sitten jonkun aikaa, että sullakin herää semmoinen fiilis siihen. Kyllä. Toinen, mikä mulla tuli mieleen, on se, että mä en ole alun perin ajatellut ikinä, että musta tulisi yrittäjä. Tai että musta olisi siihen, että mä kykenisin siihen. Mm. Sulla on aina ollut tavallaan siinä mielessä, me ollaan ollut aina erilaisia, minkä mä oon ehkä huomannut vasta niin kuin aikuisena, on se, että sä oot vähän semmoinen muutosvastarintarina. Mm. Ja sitten taas mä oon sellainen, että mä innolla kohtaan muutoksia. Niin, kyllä. Ja niin kuin lähden niitä kohti ja mielellään otan vastaan muutoksia elämässä. Mm. Jopa haluat niitä. Jep. Et tavallaan se on meille erilaista. Ja silloin alussa, meidän suhteen niin kuin alkuvaiheella, silloin kun me oltiin vielä teinejä enemmänkin, niin sä olit todella sitä vastaan, että sä et halua sitä. Sä et halua niitä muutoksia lopeta. Mm. Että esimerkiksi silloinkin, kun me muutettiin yhteen, niin se oli tosi iso muutos. Oli joo. Ja siis kyllä se, jotkut tosi isot muutokset on mulle edelleen hankalia. En ole sellaisia, että mä joudun tietoisesti valita sen, että mä haluan niin kuin lähden tekemään sitä. Niin. Että se ei ole sellainen luontainen, niin kuin, että jes, tää on hyvä ajatus, nyt saman tien mennään vaan. Jep. Et tavallaan niinku se riskinottokyky mulla on silleen ehkä vähän helpompi. Mm. Ja vaikka ei olisikaan mitään oikeasti konkreettista riskiä, niin sä haluat miettiä sitä kauemmin. Ja se on ihan ok. Mä haluan tuntea oloni varmaksi sen suhteen, ikävä kyllä se ei vaan juuri ihan mahdollista. Mutta sitten tavallaan se on muuttunut siinä mielessä, että sä oot nyt ottanut niitä riskejä ja sä oot tehnyt niitä muutoksia sun elämässä esimerkiksi lähityrittäjäksi. Niin. Mä näen se itsellä omalla osallani vähän niinku sellaisen kehityksenä, mikä on hyvä asia. Jep. Ja mihin mä haluankin pyrkiä. Meiltä on kysytty aika paljon sitä, että ollaanko me ikinä kyllästytty toisiimme. Tähän mä ehkä haluaisin sanoa, että en ole ikinä kyllästynyt suhun. Mm. Olemme edelleen yhdessä. Kyllä. No, se on surullista, jos mä olisin kyllästynyt suhun. Ja mun mielestä Tommi on niin kuin ihmisenä äärimmäisen mielenkiintoinen. Ja sit kun on sitä muutosta,
niin tavallaan koko ajan tulee myös niin kuin uusia asioita, mitä tutustua siinä toisessa ihmisessä. Mm. Et koko ajanhan meillä tulee uusia oivalluksia ja ajatuksia. Meidän maailmankuva koko ajan niin kuin jollain tavalla muuttuu, mitä niin kuin enemmän me opitaan asioita. Niin kyllähän se toinen ihminen pysyy silloin aina mielenkiintoisena, jos vaan itse antaa mahdollisuuden sille. Mm. Mä oon samaa mieltä. Ja se on eri asia, että onko joskus ollut kyllästynyt johonkin toisen käytökseen tai johonkin tällaiseen, kun se et olisi kyllästynyt ihmiseen. Jep. Se on mun tosi tärkeä huomio, koska meilläkin on ollut elämässä sellaisia ja meidän suhteen aikana sellaisia asioita, että toisen tekemät asiat tai joku toisen tapa ei ole tuntunut vaikka itsestä kivalta. Esimerkiksi meillä oli yhdessä vaiheessa semmoinen ennen lasten syntymää semmoinen vaihe elämässä, että sä pelasit tosi paljon ja sit sä kans olit tosi aktiivinen niin kuin musiikissa. Mm, kyllä. Jolloin me ei oltu ihan niin paljon yhdessä. Mm. Ja se oli mulle silloin aika raskasta. Mutta sitten sitä ratkaistiin osittain sillä, että mäkin rupesin pelaamaan ja sitten saatiin olla yhdessä niin kuin sitä myöten. Että tavallaan semmoisia kompromisseja ja sitten kaikkea, että miten se sitten toimii. Jep, rupesin tekemään blogia ja sitten me ollaan tässä. Niin, nimenomaan. Mä rupesin tekemään blogia, koska mä olin tylsä ja mä olin yksinäinen. Mutta sitten sullakin lasten myötä niin asiat on mennyt erilaisiin prioriteettiin. Niin, kyllä. Lasten syntymä on kehittänyt meitä tosi paljon ja meidän suhetta. Siis me ollaan joudut oikeasti niin kohtaamaan sellaisia asioita, mitkä meidän käytöksessä ei ehkä ole ihan niin kuin ok tai mitä voisi kehittää. Meistä on tullut vähemmän itsekkäitä myös niin kuin kumppaneina. Kyllä. Ja sitten toista on helpompi miellyttää, koska se, että sä annat toisen nukkua päiväunen, on jo niinku lahja toiselle. Niin, tyytyy vähempää. Sitäkö sä meinaa? Ei, vaan sitä pienemmät asiat on merkitykselliseltä. Koska se ei ole näin itsestään selvää. Niin. Sitten jos me puhutaan siitä, että mikä toisensa viehättiä viettää edelleen, mikä on muuttunut. Haluatko sä aloittaa? Ei. Mä aloitan. Ne on Tommilla aina innoittavia. Niin no. Sä et tykkää listaa asioita. Mä käytän tämän ajan paniikissa miettimistä siitä. Siinä on luontevasti. Niin. Ai kauhean. Mut siis mua viehätti sussa silloin ja viehättää edelleen se, että miten niinku henkisesti vahva sä oot. Oh. Ja olit silloin. Susta niinku huokui semmonen tietynlainen itsevarmuus. Ja sä oot aina ollut niinku hirveän itsevarma niinku siinä mielessä, että asiat järjestyy. Ja sä oot tavallaan vähän niinku semmonen kallio, mihin mä oon voinut nojata. Mm-hmm. Et vaikka mä niinku aika pitkälti tietyllä tavalla oon semmonen juna, mikä vie meitä eteenpäin ja kannustaa ja motivoi, niin sä oot kumminkin sit se kallio, että mihin mä niinku pystyn nojaamaan. Mm. Et se on aika semmonen hyvä balanssi. Mm. Mutta sä olit silloin jo sellainen ja mulla oli tosi turvallinen olo aina sun kanssa edelleen. Joo. Se oli viehättävää. Se on edelleen. Mikä se on muuttunut? Paino. Mut mun mielestä sä oot koko ajan niinku viehättävämpi tavallaan. Et kun sulla tulee... Parta kasvoi ja tuli viehättävämpi. Mä en ikävä kyllä voi auttaa sua noista keksissä. Ja mun mielestä se niinku semmonen tietynlainen ihmisenä kasvaminen niin on ollut viehättävää. Ja mä oon tyytyväinen, että sitä on tapahtunut. Niin mäkin. Et vaikka sä oot ollut ihana silloin niinku teiniminän mielestä, niin et sä, ei se sun teiniminä nyt minusta olisi varmaan niin viehättävä, koska mä oon tän ikäinen. Ja sä oot varmaan ollut ainut silloin. Niin, olen iloinen siitä, että kasvu on tapahtunut. Niin. Mm. Muutakin kuin parra kasvua. Jumala. Okei, nyt on vuoro. No, mä oon aina viehättänyt sun ulkonäkö. Mutta se on myös joku asia, mikä on muuttunut, koska tässä vuosien mittaan niin se on koko ajan viehättänyt enemmän. Se on hyvä. Niin on. Positiivista. Ja sitten, mikä on muuttunut, niin on se sellainen tietynlainen itsevarmuus. Tai ei tietynlainen vaihe yleensäkin. Mulla sitä nimittäin ei ollut niin, silloin. Niin, kyllä. Että se on no, se vaan on. Mä muistan silloin, kun mä olen teini, niin mä muistan, että sä sanoit mulle, että se on kiva, että mä en dissaa itteeni. Mm. Että siitä sä tykkäsit jo silloin. Niin, se on kyllä ihan totta. Mutta mä en voinut sietää sitä. Niin, sä et voinut sietää, jos niinku haukkuu itseään. Niin, kyllä. Että mä en tehnyt sitä silloinkaan. Mutta sitten taas mä en ollut niinku
mä en ollut henkisesti hirveän vahva silloin. Mm. Ja mä olinkin masentunut niin kuin 17-vuotiaasta eteenpäin useamman vuoden. Että tavallaan niin kuin se varjosti aika paljon sitä. Niin. Niin ehkä sekin on niin kuin sulle helpompaa nykyään, kun sun ei tarvii niin paljon kantaa musta huoltakaan. Niin on, on kyllä. Että mä tiedän, meneekö tuohon niin kuin viehättävyyteen, mutta niin kuin tavallaan semmoinen asia, mikä ehkä tekee meidän elämästä, sun elämästä helpompaa meidän parisuhteessa. Niin, mutta se on sellainen asia, mikä niin kuin välittyy kaikessa tekemisessä tavallaan. Että et niinku, se itsevarmuus niin se on vähän laaja käsite, että sehän voi olla monta erilaista asiaa. Mutta se on niinku, no ehkä itsevarmuus se, mitä kantaa itsensä. Mm. Ehkä se on parempi vastaus siihen. Teininä sinä pelasit aggressiivisesti tietokonepelejä. Mitä sä et tee enää? Mitä toi tarkoittaa? Sä huusit, kun sä ei pelasit. Ei pidä pakkaa. Sä kailotit, kun sä pelasit. Mä yritin tehdä mun asioita rauhallisesti. Sä aina välillä karjaset sieltä jotain niinku, että menkä sinne! Sitten mä oon silleen, aah! Mä yritin keskittyä mun juttuihin ja yhtäkkiä sieltä tulee joku tommonen. Mut sä et tee sitä enää. Tomi pelaa nykyään hyvin hiljaa, koska hän on se, joka menee lapsen luo, joka herää siihen. Niin, se on mulle huudetaan tolleen, jos mä huudan tuolla noin. Mene sinne. Kyllä. Sitten sä olit semmoinen, vähän semmoinen sekoilija kyllä sun kavereiden kanssa, sä satutit ittees aina. Kaikki on escape. No en todellakaan aina. No et aina, mutta aika usein. Vähän. Kyllä. Mm. Okei, mitä mä teen teininä, mutta mä en tee enää. Saanko olla ihan rehellinen? Et onks enää illan päältä, eikö sulla apu? Ja mä en oksentele enää illan päältä, eikö yhtään minnekään. Kai sitä voi sanoa samaa suustakin, ettei sekoile mitään. Niin. Että on niinku rauhoittunut, osaa käyttäytyä. Joo, me sekoiltiin vähän yhdessä ja erikseen. Se oli hauskaa silloin, mutta se ei olisi hauskaa enää. Se on hyvä, että meillä on ollut se vaihe mun mielestä, mutta se on myös iloinen asia, että se on takana päin. Joo, me oltiin vaikka sellaisia edgy teenager. Se meno oli kyllä vähän sellaista välillä. Joo, ja sitten kun me muutettiin yhteen just silloin 18-vuotiaana, niin meillä oli niitä kotibileitä ja sori naapurit, se oli vähän mitä oli. No, raha-asiathan on muuttunut niin, että silloin meillä ei ollut rahaa ja nyt meillä on. No ei, oli meillä itse asiassa silloin kun me oltiin, jos mietitään, että 18-19-vuotiaat olisi vielä teinejä. Jos olet sen ikäinen, älä loukkaannu nyt, mutta siis tavallaan jos miettii vähän niin kuin teen. Mennään jenkkidefinitionin niin. Mukaan, eli teen. Niin, niin että jos miettii niin kuin sitä suhteen alkuvaihetta silleen, niin meillähän oli itse asiassa 18-19 aika hyvin rahaa. Niin oli. Meidän vuokra oli todella alhainen Helsingissä. 530 euroa. Kaksi jo. Siis se oli todella alhainen. Sitten me käytiin molemmat niin kuin päivätöissä. Että meillä on tosi hyvin rahaa, mutta se kaikki raha vaan meni jonnekin. Koska mä en tiedä, miksi se hävisi. Siis me varmaan niinku biletettiin no, se. Me syötiin se, me juotiin se, me ostettiin kaikkea. Ei ollut mitään hallintaa sinne. Ei, siis ei mitään niinku taloustaitoja, me ei säästetty, me ei sijoitettu. Mutta sitten vähän päälle parikymppisenä se muuttuu, että sitten me ostettiin tämä asunto ja kaikkea. Kyllä. Mutta niinku ne ekat vuodet. Teininä me oltiin, että sitä rahaa kun tuli, niin se saman tien meni. Nyt on ihan eri tilanne. Nyt me säästetään ja sijoitetaan ja pyritään niinku hallitsemaan rahaa ja budjetoidaan. Jos voisi sanoa yhden asian, mikä niinku on sellainen yksi asia kaduttaa eniten, minkä tekisi eri tavalla, niin se olisi kyllä toi. Jep, kaduttaa se, että ei ole käyttänyt viisaammin rahaa ja ettei ole sijoittanut sitä silloin tai säästänyt sitä silloin. Kyllä. Koska vaikka siitä niin kuin rahan käyttöön liittyvistä asioista on jäänyt hyviä muistoja, niin ei niitä niin paljon, että se olisi se arvosta. Sitten ruokatottumukset. Jos miettii ruokatottumuksia, mitä meillä oli teininä versus nytten, niin mehän syötiin aika paljon kaikkea... Roskaa. Siis suoraan sanottuna syöimme aika paljon kaikkea roskaa. Syötiin kaikkea, mikä oli tosi helppo tehdä. Parikista kun muutettiin yhteen, eikä ollut äidit tekemässä ruokaa tai isät, niin me syötiin tosi paljon jotain uuniranskalaisia ja... Kalanpuikkojen nukettia ja roskaruokaa, mäkkiä. Tosi paljon tilattiin jo mäkkiä, kebappia, hirveät sikailu ihan kamala. Jep, ja kyllä se niinku periaatteessa huomaa, niinku ehkä, kyllä se mun mielestä näkyykin. Ihan todellakin näkyy. Kyllä se oli vähän silleen, ja nytten taas me mietitään oikeasti, että me saataisiin niinku semmoinen ravinteikas kokonaisuus ihan lastenkin takia. Et me oikeasti syödään kotiruokaa tosi paljon, me tehdään itse paljon ruokaa, me syödään terveellisiä välipaloja. Mä en muista, syötiinkö me välipaloja silloin, tuli suklaata. No ei, todennäköisesti me pidin kaksi kebabia päivässä, se oli sille selvää. Ei se, ja se oli niinku se niinku oma vointikin. Niin. Oli tosi huono. Ihan niinku siis, niinku tosi huonosti. Niinku pelkästään senkin takia, että silloin niin iso ruokavaliollakin. Meillä ei ollut säännöllistä ruokarytmiä. Ei.
Nyt meillä on. Ei meillä ollut mitään säännöllistä elämänrytmiä. Ei mitään. Kotihommien jakaminen. Mä tein suurimman osan kotitöistä silloin. Mm. Mä en tehnyt silloin paljon mitään muuta kuin ruokaa. Silloin kun me ei vielä asuttu yhdessä teininä, niin siivasit sä sun huonetta? Ois mun pitänyt. Mutta sä et siivonut. En mä todennäköisesti pitänyt huolta siitä, niin kuin olisi kuulunut. Mä en muista enää. Mutta siis sitten kun me muutettiin yhteen, me oltiin vielä edelleen vähän niin kuin teiniä, niin kyllä mä siivosin silloin. Mm. Mutta mä muistan, että mä kipuilin sit tosi paljon ja mä olin sulle tosi niin kuin vihanen siitä, koska mä en halunnut, että meidän suhteessa menee sillä tavalla, että minä siivoon yksin. Joo, tai suurimman osan. Joo, ja meidän suhtautuminen sotku oli vähän erilainen, että mua ei ihan niin paljon silloin kiinnostanut. Siis sen takia sä et siivonnut, koska sun mielestä se sille ei ollut väliä. Mm, kyllä. Ei sen takia, että mun olisi pitänyt siivota jotenkin naisena tai jotain muuta, vaan sillä ei ollut sun mielestä väliä. Se ei häirinnyt sua, ei. Ja sun mielestä se riitti, että me kerran viikossa korjataan asiat. Mun mielestä taas niin kuin pitää siivoa joka päivä. Joo, ja silloin mä pystyn ihan vielä pari viikkoakin muraamatta, eikä se niin kuin... Joo, mutta nyt se on kääntynyt päälailleen. Nyt 30-vuotiaana Tommi siivoaa täällä koko ajan ja niin kuin ihan päivittäin. Ja sinä tavallaan niin kuin hoidat ne isoimmat jutut. Ja sä teet sen silleen, niin kuin, sä vaan teet sen. Niin. Sä vaan niin kuin nappaat roskat tosta ja viet ne ja sä vaan rupeat laittaa astioita. Siis niin kuin ihan normaalisti, niin kuin se pitääkin olla mun mielestä. Ja mulla menee melkein saman tien hermot, jos täällä on roskia pitkin lattia. Jep, ja tavallaan se on niin kuin kääntynyt. Ja siis kyllä mäkin teen kotitöitä ja siivoan ja näin, mutta sä teet vaan enemmän. Toki yksi asia muuten on myös eri tavalla, mikä oli teininä versus nyt. Meillä käy nyt siivoja. Kerran kuukaudessa meillä käy siivoja, joka pesee lattia ja tekee sellaiset siivoustyöt, mitä kumpikaan meistä ei halua tehdä. Se on sinällänsä, en tiedä nyt voiko sitä sanoa huvittavaksi, mutta me ei olla saatu, meillä oli kaikki aika käytettävissä silloin. Ja me ollaan silti saatu lasten saamisen jälkeen enemmän aikaa. Mutta meidän elämän asenne silloin oli aika huono. Että nyt meillä on sellainen elämä asenne, että ei ole aikaa. Okei, no sitten tehdään jotain muuta vähemmän ja järjestetään sitä aikaa. Et silloin, jep, et silloin sitä jäi vaan märehtimään sitä, että ei ole aikaa. Mutta toki siihen vaikuttaa just, että me pystytään jonkin verran kontrolloimaan näitä meidän työaikatauluja. Niin vaikuttaa. Tai jonkin verran aika paljonkin. Ja sitten rutiineista muutenkin se, että mä en esimerkiksi kukuu minnekään aamuyöhön. Että vaikka mä alkaisin, silloin mä saatoin alkaa katsoa jotain sarjaa. Ja mä olin silleen, että okei, kyllä mä jaksan mennä 2 tunnin yöunilla töihin seuraavana päivänä. Mä en välittänyt siitä yhtään. Todellisuus, että ei oikeasti jaksan. Niin. Ja sitten mä niinku nuokahtelin siellä. Mutta se oli tavallaan niinku ok mulle kuitenkin jollain tavalla. Niin enää ei tee sellaista. Että on tavallaan on niinku vastuullisempi. Kyllä. Ja se näkyy myös niissä päivärutiineissa. Ja ylipäätään on päivärutiinit. Mutta mä en muista, että meillä olisi siihen aikaan ollut mitään tiettyjä toiveita, että minkälaista meidän niin kuin aikuiselämän pitäisi olla. Joo, ei ollut kyllä sen suhteen, ei ainakaan mulla ollut unelmia tai suunnitelmia, että se oli vähän sellaista go with the flow. Jep, ja sitten kun mä olin masentunut silloin aika pitkälti sen mun teiniajon siinä meidän suhteen alussa, niin enhän mä niinku edes uskonut tulevaisuuteen. Siis ihan kauheeta. Eikä niinku, ja siis, mut kun se on totta. Niin. Että en mä niinku tavallaan edes osannut nähdä sitä tulevaisuutta, että siellä voisi olla jotain niinku hyvää. En mä uskonut, että me erottaisi. Se ei ikinä liittynyt meihin kahteen. Mutta mä en niinku jotenkin osannut nähdä sitä. Niin. Mutta eli periaatteessa senkään takia niitä ei ollut. Mutta kyllä mä sanoisin, että kaikki on mennyt niinku meidän suhteen. Ja meidän elämässä niin kuin paremmin, mitä olisi voinut odottaa. Joo. Mutta miten sitten riitely? No mitäs? Miten sitten riitä? Rakkaus oli tulista ja niin oli riitäkin. Siis... Anteeksi kaikille kavereille ja sukulaisille vaan. Meidän riidat oli ihan hirveitä silloin, kun me oltiin teinejä. Nyt mä kuulen tosi paljon, että Maria, sä oot niin rauhallinen, niin mä en ollut rauhallinen teininä. Mä olin kaikkea muuta. Siis mä olin niin vihanen teini. Ja siis se näkyy kyllä meidän riidoiskin. Joo, oli kyllä herkän säröileviä teini-ikäisiä. Sitten kun sulla oli vähän semmoinen asenne, että sä et ota niinku semmoista bullshittia vastaan, niin sit sä riitelit niinku takaisin aika reippaasti. Ja se oli tosi tyhmää kyllä. Niin oli. Mulla meni täysin hermot siinä vaiheessa, kun tunsin, että se on kohtuutonta. Jep, koska eihän se, niinku, se tilanne, molemmat käyttäytyi ihan hirveän tyhmästi, koska se tilanne ei ikinä niinku edennyt mihinkään. Ja kyllä sit on tullut kavereen takia just tullut palautetta, että ei siinä ollut mitään järkeä. Koska siis eihän meillä niinku ollut... Niin kuin aina edes semmoista niin kuin häpeää, niin että riideltiin sitten kavereidenkin. Mutta mä uskon, että siihenkin vaikutti tosi paljon se mun masennus. Että kyllä se on vaikuttanut niin kuin kaikkeen. Ja ADHD varmaan. Mutta mikä sun excuse on? Ei mulla ole.
Mutta nyt 30-vuotiaan riitely on erilaista ja muutenkin ei ole enää vaan me kaksi, vaan meidän pitää miettiä tosi paljon myös sitä, että mitä me opetetaan meidän lapsille. Ja siinä suhteessa sitten tämäkin asia on ihan hirveän tärkeä, että se ei ole semmoista niinku raivoamista toiselle. Kyllä. Et ehkä meillä oli niinku aikuistumisessa yksi tärkeä asia kanssa se, että oppii niinku riitelee paremmin. Rakentavasti. Jep. Et mun mielestä riitelyä ei kannata pelätä niin kuin parisuhteissa, koska oikeastaan, koska siis riitelyhän ei tarvitse tarkoittaa sitä, että huuetaan toisille tai ollaan niin kuin jotenkin raivoistaan, vaan se voi olla niin kuin keskusteluakin. Tai että toisista tuntuu pahalta. Niin, että se voi olla sellaista keskustelua, eikä sitä nyt tarvitse määritellä, että se on riita. Mutta tavallaan, että kumminkin kahdella erillisellä ihmisellä voi joskus olla erilaisia tarpeita, ja se on ihan normaalia, varsinkin pikkulapsiarjessa. Että siinä kohtaa mulla on kyllä kasvettu tosi paljon, että pystyy kohtaan niitä toisen tarpeita niin kuin kehittävästi. Ja yleensä aina riitatilanteet johtuu jostain ristiriidasta niiden ihmisten välillä, ja ne on hyvä selvittää. Nimenomaan. Että se, että kaikki olisi aina hyvin, niin ei automaattisesti tarkoita, että kaikki olisi aina hyvin. Jep, koska siis jos ihmiset vaikka on silleen, että me ei ikinä riidellä, mutta sitten siellä kumminkin taustalla on jotain tarpeita, mitä ei vaan ikinä tule sanottua sille toiselle. Kyllä. Ja sitten toisen niinku tarpeiden huomiointi, se on muuttunut paljon ja se on ehkä vähän niinku yhteydessäkin ehkä sitten tuohon, että sitten ei tule sit niitä ristiriitoja samalla tavalla. Eikö teiniyteen kuulu se, että on vähän itsekeskeinen jotenkin siihen kehitykseen? Näin mä oon lukenut mun mielestä joskus, voitte korjaa mua, jos on väärässä. Ei kaikilla, mutta keskimäärin. Niin, keskimäärin. Niin, kyllä mä niinku luulen, että se on kanssa ollut, että on tavallaan miettinyt niitä omia tarpeita ensisijaisesti sillä suhteen alussa. Ja nyt on tietyllä tavalla niin kuin vuosien aikana muotoutunut silleen, että ei ole vaan minun tarpeet tai sinun tarpeet, vaan niin kuin meidän tarpeet. Niin, kyllä. Ja kyllä silloinkin niin kuin on ajatellut sellaisia niin kuin yksittäisiä asioita, mutta se on enemmän sellaista kokonaisvaltaista nyt. Jep. Tai ehkä jopa enemmän alintajunnaista. Kyllä. Siitä on niin kuin tullut sellainen tapa. Niin, kyllä. Mutta sitten jos puhutaan vähän mustasukkaisuudesta. Jee. Se on muuttunut todella paljon. Kyllä. Kyllä me oltiin molemmat mustasukkaisia. Et nyt se on muuttunut siitä, että me molemmat oltiin silloin varmaan niin jollain tavalla ehkä semmoisesta epävarmuudesta kumpuavaa. Joo, kyllä. Niin oltiin silloin mustasukkaisia teineenä, mutta ei olla kumpikaan nyt 30-vuotiaana mustasukkaisia. Mikä on ihanaa, koska se oli aivan mukavaa. Niin. Niin kuin kokijalle, mutta myös sitten kohteelle. Kyllä. Ja siis tosi turhaa. Se mustasukkaisuus ei millään tapaa parantanut asioita niin kuin siihen aikaan, että se ei poistanut niitä omia pelkoja tai ahdistuksia, eikä se kuitenkaan myöskään niin kuin, tai tietyllä tavalla vaikuttanut toisen käyttäytymiseen, ettei sellaisen pysty kontrolloida toista. Ehkä se liittyy jotenkin siihen bilettämiseen. Varmaan joo. Ja aika paljon varmaan sellaisia niin kuin omia epävarmuuksia, niin kuin tavallaan epärationaalisia pelkoja. Kaikkea siis oikeasti vaan siihen, mä uskon. Kyllä. Ei sillä millään muulla niin kuin toiminnalla oikeasti ollut mitään merkitystä, koska ei kumpikaan meistä tehnyt mitään, mikä olisi aiheuttanut oikeasti mitään syytä siihen. Ja vaikka olisi tehnytkin, niin ei se silti ensin auta siihen. Niin. Sitten pitää vain keskustella. Näinpä. Yksi asia, mikä on muuttunut kommunikoinnissa paljon, niin on tunteista puhuminen. Joo. Niistä me ei puhuttu, nyt me puhutaan. Tai mä en ainakaan puhunut, mä en ollut kovinkaan hyvä siinä. Sä oot harjoitellut sitä tosi paljon mun kanssa. Ja siis Tommi on joutunut harjoittelemaan sitä tosi paljon mun kanssa, koska sulla oli semmoinen tapa, että sä et kertonut, miltä susta tuntuu. Ja se oli aika pitkäänkin. Et musta tuntuu, että vasta niinku hyvää matkaa parinkympin toisella puolella, niin sä rupesit vasta niinku harjoittelemaan sitä enemmän. Kyllä se varmaan rupesi oikeastaan olemaan vasta noista lapsihommista alkaa. Jep. Ja ylipäätään me ollaan niin nyt tosi paljon lähivuosina harjoiteltu sitä, että me kerrottaisiin, että minusta tuntuu täältä, eikä niin, että sä teet tota asiaa. Niin, että asia on tällä tavalla vaan sen takia, että se tuntuu. Jep. Ja se on edelleen vähän niin kuin work in progress. Mutta se on, mun mielestä se on hyvä asia, koska mun mielestä aina pitäisi harjoitella itsensä kehittämistä. Ei se lopu koskaan oikeasti. Et aina voi kehittää itseään. Mutta sitten jos mietitään eroa, että ollaanko me ikinä pohdittu eroamista ja niin kuin tällaisia asioita, niin ei ole missään vaiheessa pidetty eroa vaihtoehtona. Et vaikka meillä silloin teininä oli tosi pahoja riitoja, niin se kumminkin lähti siitä tosi vahvasti tunteesta toista kohtaa. Et edes silloin me ei mietitty sitä. Aika paljon silloin, kun oltiin teinejä, niin tosi paljon kuultiin sitä, että miten meidän pitäisi erota, ei sen takia, että minkälainen meidän suhde oli, vaan sen takia, että me kerättäisiin olla muidenkin kanssa tai että me koettaisiin muita asioita. Mutta se ei ikinä ollut meidän juttu kuitenkaan. Sitä kommentointia ei olla kyllä kuultu vuosiin. Mutta silloin teininä tuntuu, että se oli enemmänkin ongelma niin kuin kavereille välillä. Niin.
Että jos on niin kuin ollut, eikä me silloin oltu edes oltu vielä kauhean pitkään yhdessä, mutta ehkä se pari vuottakin oli teininä sitten paljon. Niin, niin oli jo. Oli vähän sellaista kyseenalaistamista. Mutta ei sitä niin kuin enää kukaan kyseenalaista eikä ajattele, että pitäisi erota sen takia, että kokisi elämässä jotain muuta, vaan ihmiset kunnioittaa sitä, että mitä me halutaan itse. Kyllä. Jääräpäisyys. Jääräpäisyys. Kyllä se on niin kuin tahdosta kiinni. Tietenkin se, että on sitä rakkautta, mutta myös se, että haluaa olla yhdessä. Niin. Ja haluaa nähdä sen eteen vaivaa, koska kyllähän parisuhteen eteen täytyy nähdä vaivaa. Se on vähän niin kuin kukka, että sitä pitää kastella, muuten se kuolee. Joo, ja kyllä se välillä on niin kuin tahdosta kiinni. Mm-hmm. Ei voi aina tehdä jokaista päätöstä niin kuin tunteiden pohjalta. Et se on just se tahto olla toisen kanssa, pysyä yhdessä. Mm-hmm. Jos jotain menee rikki, niin korjata se. Nimenomaan. Ja ainakin mulla itselleni on lohduttanut tosi paljon semmoinen ajatus siitä, että kun välillä meillä saattaa olla sellaisia kausia, että toinen tuntuu etäisemmältä. Esimerkiksi meidän ensimmäisen lapsen vauvavuosi oli mun mielestä semmoinen vaihe, että kun se oli niin iso elämänmuutos, että yhtäkkiä meillä oli vauva. Me oltiin oltu 7 vuotta kahdestaan. Ja sitten oli kolmas ihminen. Meidän koko niin kuin, tavallaan arjen rytmi meni ihan uudestaan. Mun piti tutustua mun kehoon uudestaan. Siis se vaikutti meidän parisuhteeseenkin. Ja sitten se, että meillä tuli tavallaan uudet roolit. Me ei oltu enää niin kuin mies ja vaimo tai kumppaneet niin kuin kahdestaan, vaan me oltiin äiti ja isä kanssa. Et se oli semmoinen jakso, että ehkä jonkinlainen niin kuin järkytys kanssa. Niin kuin ehkä parisuhteen kannalta. Ja musta tuntui, että me vähäksi aikaa oltiin vähän silleen etäisiä. Kyllä. Mutta sitten jotenkin niin kuin senkin kokemuksen jälkeen on jäänyt semmoinen turvallinen ja semmoinen luottavainen fiilis, että vaikka tuollaisia jaksoja tulisi, niin ne on vain hetkellisiä. Niin. Ja se on tavallaan niin kuin hämmentävä jakso, mutta ettei ole mitään hätää, että se toinen kumminkin on sama ihminen edelleen, mutta pitää vaan niin kuin sopeutua siihen uuteen elämäntilanteeseen. Näinpä. Tämä on nyt kaikille teille, jotka odotatte siellä esikoista, niin jos tulee jotain hämmennyksiä parisuhteen kanssa, niin se voi olla väliaikaista, ei hätää. Ja sitten se toisen kunnioittaminen, että muistaa niinku helliä ja olla lempeä ja muistaa niinku huomioida toista. Niin se on ainakin meillä ollut tosi tärkeää ja läsnä koko meidän suhteen ajan. Ja semmoiset, niinku, että se on koko ajan läsnä arjessa. Ja sitten keskustelu. Sitten niin. Jutellaan. Ai kaikesta. Että kaikki asiat niin oikeasti nostetaan pöydälle. Et me ollaan siinä mielessä tosi avoimia myös niin kuin, siis toisillemme. Et me ei kyllä jätetä mitään asiaa silleen hautumaan, vaan se nostetaan heti kyllä pöydälle, jos tulee joku juttu. Ja mä uskon, että se on kyllä meidän suhteen vahvuus niin kuin omalta osaltaan myös. Joo, eipä jää sitten muhimaan. Toi vähän liittyy ehkä siihen, että nuorempana kun meillä on ollut niitä riitoja ja tällainen, niistä ei ole ikinä jäänyt mitään sellaista vendettaa. Ei. Ja me on sitten sovittu sen jälkeen niin kuin tosi nopeasti ja sitten elämä on jatkunut sen jälkeen. Ja mä uskon, että meillä oli enemmän riitoja sen takia, että me ei silloin nostettu niitä asioita heti tavallaan pöydälle. Että tietyllä tavalla pystyi niin kuin kasvaa semmoinen jännite sisällä. Niin. Mikä sitten räjähti, koska eihän kukaan ihminen kestää tietyllä niin kuin määränsä enempää semmoista jännitettä. Et, se on myös vaikuttanut tosi niin kuin positiivisesti. Ja sitten tietenkin fyysinen läheisyys. Se, että ei ole mennyt siihen äiti-isä-lokeroon, vaan että on oikeasti edelleen niin kuin muistaa sen, että me ollaan niin kuin mies ja vaimo yhdessä. Ja ollaan pariskunta, eikä pelkästään isä ja äiti. Niin se on ehkä niin kuin lähivuosina ollut tosi tärkeä. Että tavallaan tietyllä tavalla, että vaikka elämässä tapahtuu muutoksia, niin tietyt asiat ei kuitenkaan muuttuisi. Niin, se on vähän sellainen, niin kuin, mä näen se mun mielessä sillain, että se ei ole sellainen, että on me ja lapset on tossa, vaan että se on me ja sitten lapset. Niin. Sitten tulee sellainen niin kuin, semmoinen joku. Semmoinen kolmio. Kyllä. Jep, että me ollaan niin kuin tiivi. Mielikuva harjoitus. Ja sitten se, että on yhteiset arvot, niin se on aika tärkeä juttu kanssa ollut. Ainakin niin kuin pääpiirteitään, että tärkeimmät arvot on yhteiset. Kyllä. Ja sitten se, että meidän tulevaisuuden haaveet on siltä osin samankaltaiset ollut, että me ollaan toivottu niin kuin enemmän vapautta. Me ollaan luovia ihmisiä molemmat, niin toivottu enemmän vapautta meidän arkeen, että me voidaan luoda paremmin. Vaikka me ollaan luovia eri tavalla, niin se on myös mun mielestä ollut yksi asia, mikä yhdistää meitä. Ja varmasti meidän parisuhteessa on semmoinen kantava voima kanssa. Koska me ymmärretään sitä toisen niin kuin luomishalua. Ja tarvetta. Niin, että tavallaan, että jos mä oon Tommille silleen, että hei oikeasti mun pitää jatkaa nyt tätä tekemistä, vaikka puoleen yhä asti, hoida sitä lapset. Niin sen sijaan, että on myös silleen, että ei todellakaan. Niin se on silleen, että okay, I do it. Ja se niin kuin tavallaan ymmärtää sen mun tarpeen siinä. Kyllä. Ja kaikki tällaiset asiat on
Että tietyllä tavalla semmoinen samankaltaisuus, mutta sitten joissakin asioissa erilaisuus pitää me niin kuin vahvistaa meidän suhdetta ja on pitänyt sitä parisuhdetta silleen. Ja sitten tietenkin se luottamus, että se toinen on siinä. Että vaikka toinen ei ole itsestäänselvyys, niin tavallaan se on itsestäänselvää, että sun ei tarvitse pelätä sen toisen menettämistä. Niin, kyllä. Ei tavallaan itsestäänselvyys, vaan että sä voit niin kuin luottaa siihen, että ilman, että sun tarvitsee ajatella sitä asiaa. Että sitten jos jossain vaiheessa tulisi sellainen tilanne, että tapahtuu jotain, että sä et voi luottaa siihen, niin sitten siitä keskustellaan ennen kuin tilanne on sellainen, että sun tarvii pelätä sitä, että jotain tapahtuu, jos sä koko ajan paniikissa siitä. Jep, ja sitten se, että antaa sille toiselle energiaa sen sijaan, että ottaa sitä pois. Niin se on kanssa niin kuin tosi tärkeää. Mutta hei, me ollaan pölisty tässä nyt ihan sikapitkään. Kysykää lisää kysymyksiä kommenteissa, jos tulee mieleen jotain. Jos haluatte tietää lisää jostain tietystä aiheesta, mikä on ollut meillä eri tavalla teininä versus nyt, tai jotain meidän parisuhteesta, niin kysykää kommenteissa, me vastataan siellä. Mutta hei, ihana kun olit siellä ja katsoit videon, paina videolle peukkua, jos tykkäsit tästä ja muista seuraa meitä myös Instagramissa. Ja me nähdään taas seuraavalla videolla. Moi! Insta sai synttärilahjaksi tällaisen karvapallon, mutta me ei vielä tiedä, että mikä tää on. Tää pitää niinku pestä ja sit selviää, että mikä se on. Meni vähän sellaisen. Kenet hän on sit niinku ns. Adoptoinut?